Ratkaisin viimeisenkin sudokun. Onnistumisen tunne. Toisaalta elämästäni katosi mysteeri. Voitko olla hölisemättä koko ajan? Taidanpa viihdyttää itseäni tutkimalla taskuja. Ei herranjestas. Kaikki maailman tytsyliin! Aita kuningas Julian on suunnitelmaan! Mä rakastan joka tyyppi, kun tykkää hetkuta se vaatii! Kun sä hetkuta se vaatii, hetkuta se naatis, töpös ja natsat, alright? Älä luule, etten minä muistaisi. Kerran laitoit jääkaappiin punaisen piposi. Siitä on 100 vuotta aikaa. Ja se johtui siitä, että pipo oli samassa kädessä kuin porkkanat. Se johtui siitä, että sinä olet törppö. Anteeksi. Pese itse korvasi, jos et kuule. Luulisi, että noin isoilla korvilla kuulee. Sinä olet törppö. Kuka toista sanoo, se itse on. Kuka toista haukkuu, sen napa vaukkuu. Hei kaverit, lopettakaa ajoissa. Etsitään yhdessä se lätsä. Minä en ainakaan etsi tuollaisen äksypuksun hattua. Sanopas tuo vielä kerran. Enpä sano. En aio puhua sinulle enää ikinä. Parempi onkin. Älkää nyt pilatko koko iltaa. Jos sä tahdot niin, tulen kallioiden läpi, jos sä tahdot niin. Whatever makes you happy. Nonni, just kun meikäläinen rupeaa tykkää seksistä, niin sitten tulee maailmanloppu. Sulla on päällä korkokengät vaan, ja kun sä tanssit sun päälle 105 Mä tiedän, mikä tekee susta pojan. Niinkö tiedät? No toi sun kallio. Aivan. Joskus mä kattelen sitä ja leikin, et siitä pompaa pikku tipu. Piip, piip, piip. Nyt Reijo, lopetat sen kökkimisen. Täällä asuu hei muitakin ihmisiä. Juu. Nyt on vaan mustassa pörssissä aika törkeitä tarjouksia näistä digibokseista. Meillä on kuule bokseja ihan tarpeeksi. Näkyis meilläkin vaan sitten se Sub-TV. Mikä ihmeen Sub-TV? Ne näyttää wrestlingkiä. Tulee Sub-TVltä Conan O'Brien, leffoja ja vaikka mitä. Aika relevanttia. Ja sinä olet ihana primadonna. Ihana minä olen, sen voin myöntää. Mutta minä olen primadonnan ratsu. Avaa! Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Mutta mihin hän tarvitsee seksin leluja? Minulla ei ole äitiä. Hyvä. Korppi, terve, terve. Hei. En arvannut, että tulisit vastaan, Hanski. Vau, upeat meinaa viiksesi. Tykkäätkö kävelyistä? Joo. Lapsista? Joo, mutta en sanois vaikka en tykkäskään. Mikä sun toteemieläimes on? Mikä? Toteemieläin. Mikäs viidun Se on vähän vaikea selittää, mutta jokainen ihminen tunnistaa toteemieläimensä, kun näkee sellaisen. Jokaisella on eri. Joo, en tiedä mikä mun toteemieläin on.